Aseista kieltäytyjä liiton mielestä sopiva kesto siviilipalvelukselle olisi 18 Ympäristöjärjestö WWF pitää Suomea yhtenä pahimmista ympäristökuormittajista. Arvio perustuu ekologiseen jalanjälkeen, joka mittaa luonnonvarojen kulutusta suhteessa niiden uusiutumiskykyyn. Suomi rasittaa ympäristöä henkilökohden poikkeuksellisen paljon, kertoo WWF:n pääsihteeri Timo Panninen. Sanon, että ekologinen on ennen kaikkea se, että me suoritamme oma koulutus ja toisaalta sitten myös meidän energiakulutuksen ja energiakulutuksesta johtuvat hiilidioksidit meidän henkilökohdallisesti on todella suuret muihin maihin. Henkilökohtainen järjestelmän ekologinen jalanjälki on Arabiemiraateissa, toiseksi suurin Yhdysvalloissa ja kolmanneksi suurin. Kansaneläkelaitos ryhtyy maksamaan osittaista sairauspäivärahaa